No niin jätkät, se on iltalenki aika. -33 ja täällä mennään kovaa kyyttiä. Rupeaa olemaan vähän jääpuikkoja Viiksen sängäs. Nyt on hyvä keli. Tää on niinku, tätä on talvi parhaimmillaan. No niin, nyt saunasta päin hankeen ja pihalla on 33 astetta pakkaasta. Ai että voi olla raikasta. Käydään vähän pulahtamassa. Ai saatana. Ui pojat saatana. Ai perkele. Tämä se on elämä. Sortsit jalas. Muuten ihan kuolinakkena. Ai saatana. Mukava. Pitäisikö laittaa tossut tuosta jalkaa hetkeksi? Varpaat rupeaa jäämään. Aivan saatana jääs näin tossukki. Mukavaa. Tällaisia talvia pitäisi olla aina, että 30 pakkaasta. Oi vittu, että on mukavaa. Pitääköhän kerran vielä käydä pulahtamassa. Sitten mennä saunaan. Oi saatana. Hoho. Hyi saatana. No niin, toinen rundi. Oi saatana. On pojat. Tämä on elämää. Ei mennä vanhoihin jälkiin. Siellä on pakkaantunut lumi jo. Ollaanhan tässä. Ai saatana. Kyllä friskaa, kuulkaa perkele. Vähän reisiinkin laittaa tuosta lunta vielä sortsit alas, niin reidet ei oikein kastu tuolta lahkeen sisältä, kun on sortsit. Suosittelen kokeilemaan. Oi. Höyry nousee ihosta. Ja mä laitoin pörrösukat jalkaan, niin ei palellu varpaat hangesta. Varpaat on se ensimmäinen, mikä jäätyy, kun menee avantoon tai hankeen. Mutta näin kun on sukat jalas, niin täällä voi kyllä seistä. Pitää saada lisää lunta. Toisellekin niskalle vielä. Ai saatana. 33 astetta pakkaasta ja saunasta päin pihalle. Kroppa palautuu. Mä oon miettinyt, että joskus pitäisi ottaa joku
joku jakkara tähän pihaan. Onhan meillä tossa noin puutarhakalusteet. Tässä voi istua kyllä. Miten mä saan kameran nyt kesken kuvauksen käännettyä? Ei, tuosta se ottaa valokuva. No, kumminkin. Tuossa on nuo puutarhakalusteet. Siinä voisi istua ja vietellä aikaa. Avannossa ei nyt tullut käytyä, vaikka meinattiin vähän kavereitten kanssa, että oltais menty, mutta siihen hommaan taitaa olla vähän liian kylmänä. Sitten kun on ollut viimakin vielä tässä muutamana päivänä, niin yli 30 pakkasta ja liima, niin se ei ole kauhean hyvä avantokeli. Mutta joo, kyllähän täällä viihtyy. Sielu lepää. Oho. Ai saatana. No niin, 3. rundi. Ai saatana. Täällä on vähän karjaa hanki täällä alla, saatan ottaa kipiä.